Isojen lastien kuljettaminen on vilkastunut sisävesillä. Päijänteellä 5. kesää liikennöivä lastialus vie muun muassa rakennustarvikkeita ja työkoneita mökkiläisille. Kuljetuspalveluiden kysyntä on kasvanut 5. vuosittain. Tämä näky ei ole enää harvinainen Päijänteellä. Vanhan lastialuksen Bykkaren voimille on viime vuosina ollut jälleen käyttöä. Mökkien lisääntynyt rakentaminen saariin ja edellistalvien heikko jäätilanne ovat vilkastuttaneet suuria lastikuljetuksia sisävesillä. Joo, ei muuta kuin menoksi. Kun vielä joku vuosi sitten pääsi viemään jo jäitä pitkin, mutta nyt ei enää uskalla ja sitten ne turvautuu siihen, että kun se kevät koittaa, niin sitten soitetaan ja tilataan, että viedäänkö polttopuita ja viedäänkö mitä maa-aineksia ja rakennustarvikkeita ja niin edespäin. Bykkaren on tällä hetkellä ainoa varsinainen sisävesillä toimiva lastialus. Alus pystyy kannattelemaan jopa 25 000 painoisia lasteja. Polttoainetta koneet vievät 50-70 litraan tunnissa. Tähän saa suhteellisen suuriakin kuormia vietyä. Yhdellä kertaa niin ei tarvitse montaa kertaa niin kuin viedä pienempiä eriä ja saadaan niin kuin mahdollisimman hyötysuhde sellaiseksi asiakkaalle ja tilaajalle, että käytetään aikaa vähän, mutta viedään tavaraa paljon. Kevät on kiireisintä aikaa lastien laineilla liikuttamiselle. Bykkaren on tottunut ottamaan kyytiin kaikkea maan ja taivaan väliltä. Voi sanoa, että mullasta lampaisiin siltä väliltä on kaikkea kyllä melkein viety, mutta etupäässä rakennustarvikkeita. Mitäs ne on lampaat tuumannut tämmöisestä laivamatkasta? Osa tuli laivan kannelle ja rupesi syömään ja osa kävi nukkumaan ja ne on ihan niin kuin ne olisi ollut ennenkin kyydissä.